mä tuun sinne. Mulla ei ole mitään aavistusta, mitä mä pelaan, mutta mulla on ihan keskiverrosti hauskaa. Mitä tässä tapahtuu? Tuo räjähtelee örkit ja mä en aluksi tiennyt, että mitä mun pitää tehdä, mutta sitten tajusin, että mä oon pupu ja mun pitää räjäyttää noin limat. Sä tuolla jumissa? Mä oon helvetin jumissa. Sitten on. No kun en mä tiennyt, ketä mä ohjaan, niin mä olin vähän silleen, että mitäs... Nyt pamahti. Niin pamahti. Mä en tiennyt, että on se. Ja Viiksipajasta terve, mitä te pelaatte? Mulla ei aavistustakaan, mikä tää on. Onko sulla aavistusta? Joku tommonen nostelupeli. Mitä siinä nostellaan? Ei tällä hetkellä mitään. Tällä hetkellä... Koska se kaatui. Ja tosta ei päässyt mihinkään. Oot sä vielä nostanut sitä kertaakaan? Ei sitä ole tarkoitus nostaa. Itse asiassa nostin kerran. Sitä pitää siirtää. Kiitos. Mitäs toi parkkeiminen sujuu? No, huonostihan se meni. Terrible luki se tossa noin. No, mitäs hittoa? Yritätkö uudestaan? Ehkä mä yritän uudestaan, joo. Miksi sen tulee niin lujaa? Hitosta, kun minä tiedän. Se on varmaan tämän pelisuunnittelijan joku tällainen niin kuin lähtökohta ollut tähän. Niin tapa niin kuin luoda huumoria tähän peliin. Jotenkin holtiton meno. Anteeksi, mitä? Holtiton meno. Joo. Noin vähän. Pitäisikö ne saada noihin ruutuihin? Kyllä se niinku olis tässä ideana, että siitä saa ne tipit kyllä joo. Tai näin mä oon ymmärtänyt. Kato, nyt menee hyvin. Noin. Kato. Kos nyt. Mun munasta tuli komea kaveri. Saakeli, mä oon ihan paikoillani vaan. Mut nyt mä pommitan sut sinne. Kato, tuolla on muna, mä haen sen. Mä haen sun. Mä en vielä hae sitä. Mä oon ihan sama. Ai hitto, sun pommit tulee tänne. Mä potkin sun. Ihan sama, nyt mä haen ton munan. Jees, mä hyppäsin ponin selkään. Kato, mä hapsas tän ponilla. Kato, mä hatin pääkallan. Ja mä oon nopee, mulla on ihan supervauhti.